No niin, eli tässä olisi näitä raketteja tämän uuden vuoden päivänä. Eli tässä katsotaan nyt mitä täällä on. Eli tässä on nitropurkki. Isompi kuin mitä mä luulin, kun mä katsoin sitä rakettilehteä. Sitten on tällainen Great Wall pata. Aika iso. Paljon siinä oli laukauksia. Ja no ihan sama, kyllä siitä jonkin verran oli. 35 laukausta. Sitten on 5 tulivuorta. Sitten on 2 tällaista 100 tähtistä ja sitten on vielä 3 tuollaista Star Cannonia. Sitten mennään vähän näin pienempiin. Tässä on 5 papattimattoa ja tällaisia on 4, eli 20 papattimattoa yhteensä. Sitten on 5 pakettia chilispinnereitä. Sitten on tällainen, mikä tää nyt onkaan, lentokonelaivue. Tässä on aika monta näitä. Sitten on strobopommeja, saatiin kaupan päälle rakettikeijusta. Sitten on paukkuvyö, tällainen aika iso. Sitten niitä on 3. 2 pakettia magnumkranuja, 2 pakettia kiinareita. Sitten on tällaisia spinnereitä ihan normaaleja. Sitten otetaan vähän näitä tästä pois eestä. Tossa on 3 Thunder Kingiä. Sitten on 2 leijonanlaukausta 4.0. Sitten on 2 pakettia Thunder Guneja. Sitten on 1 paketti XXL Turbo Thunder. Ja 5 pakettia Normi Turbo Thundereita. Se oli semmonen tarjous. Sitten on tällaisia 3 Crackling Tail. Mitä nämä on roomalaisia. Sitten paketti normaaleja revolveriroomalaisia. Sitten mennään näihin sälälajitelmajuttuihin. Eli tässä on hashtag. Siinä on spinneri, pirunvanne, sitten 8 ekokranua. Sitten on tällaisia multiflash strobe fountainei. Noitapillei 6 ja pierupaukkui 8. Sitten on tollanen Happy Monster ja sitten on vielä toi Pompbox. Eli katsotaan mitä tässä Happy Monsterissa on. Siinä on, tulepas nyt ulos sieltä. Noin, eli siinä on tällaisia vähän samanlaisia kuin ne strobopommit. Eli tällaisia, jotka vaan vilkkuu ja välkkyy ja muuta. Sitten on tällaisia chilispinnerin tapaisia juttuja, crackling, mitä noi on, crackling blossomeita. Sitten on 2 tällaista jumping jacksia. Nyt on varmaan ihan turhia, mutta ei voi mitään. Sitten on iso tällainen perhonen sunflower. Sitten on, mitäs nää on, spinning top, 1 tällainen. Sitten on kolumnstroke. Nää on jotain tollasia pieniä pommeja. Sitten on tällainen vähän pienempi joku ilmapommi. Ja vielä 6 munagranaattia. Sitten mennään tähän vähän isompaan sälälajitelmapakettiin. Eli tässä on taas tällaisia spin magic balls juttuja. Nää on vähän niinku noi munagranaatit, mutta ei lähellekään. Sitten on taas tällaisia chilispinnerin tapaisia juttuja. Ekokranuja vaan 4, koska mä oon vähän tehnyt niin virityksiä. Sitten 1 tankki. Small